Se on päivä, että pätkähti. Jepu jee, tässä olisikin nyt tulossa sitten tällainen. Piti ottaa vielä tällainen pätkä tähän yhden puun kaato. Ja tässä on nyt emäntä toivo, että jätetään siihen semmonen pitkä kanto, mihinkä saapi sitten laitettua jotain kukkasia taikka noita valolyhtyjä, niin tässä piti nyt sitten tehdä tämmönen poikkeuksellinen, oikein todella pitkän kantoon kaato. Ja tässä on nyt sitten hyvä, että älkää hyvät ihmiset menkö tätä kokeilemaan sille siellä kotona. Tässä on nyt elementit kaikki tollaseen pahaan onnettomuuteen, eli on tommonen lisä tavallaan tuki tuossa, minkä päällä seisotaan. Tässä tilanteessa se on tommonen penkki. Tuossa on tommonen pöytäkalusto ja siitä minä nostin tuon penkin. Ja siinä on sitten semmonen, paljon se nyt olisi, 40 senttiä tulee lisää mittaa miehelle. Ja vielä on tuo sahakin aika ylhäällä, kaiken lisäksi sahataan tuosta jostain olkapäitten tasalta. Nyt näkyy hyvin, että on tuossa noin pään kohdalla tuo kaatolovi. Joo, tässä on tosi paljon mahdollisuuksia, mitä voi käydä, ja näissä on tietysti sitten joutunut miettimään etukäteen jo, että jos jotakin käy, niin mitä minä teen. Ja yksi on sellainen, että jos se nyt tuosta lohkeisi vaikka tuo puu jotenkin tuossa kaatumisvaiheessa, että se pitopuu naksahtaisi poikki ja se lähtisi vaikka työntymään taaksepäin, niin mitä sitten pitäisi tehdä, ja esim. Vaikka nyt heittää saha pois ja hypätä tuosta sitten äkkiä pois. Mutta ei saa, tämä ei ole semmoinen, mitä saa kotona sitten lähteä kokeilemaan. Ja tämähän oli tosiaan tilattu kiipeilykaatona tämä puu, mutta minä mittailin, että tuossa menee tuo tie tuonne toiselle talolle ja siellä menee tuo sähkölinja. Että se ei sitten asukkaan mielestä sopinut kaatumaan, mutta minä mittailin, että kyllä se pitäisi sopia, ja tuosta kun sen kaataa, niin se ei pitäisi edes tuonne tielle asti yltää. Katsotaan miten käy, siellä on vahti meillä tiellä, että ei autoja justiinsa silloin ajaa siinä. Noin se tipahti siihen aika kivasti. Pikkusen 40 senttiä ehkä meni eteenpäin. Piti käydä kaahtumassa, että sattuko laskelmat kohilleen. Ja ei tullut tielle asti. No niin, eli se meni aivan täydellisesti tuo homma. Noin, ja tämähän oli sitten, niin siis tuo jäi kesken, eli tämä oli tilattu sitten kiipeilykaatona, ja suottapa sitä käydä sitten kiipeilemään, jos siinä on mahdollisuus kaataa se tällaisena tavan kaatona. Tämä säästää aikaa ja sitten ennen kaikkea sen asiakkaan laskua. Ja nämä ajettiin sitten polttopuumittaan, ja tässä oli pelkästään pätkiminen ja siellä sitten itse sitten halakoo nämä. Ja oli myös toive, että nuo oksatkin sitten pätkittäisi, että ne on kansan menneen hyötykäyttöön. Se on ihan hyvä. No, monesti saa hyvää polttopuuta noista oksista, ja niitä ei kaikki aina sitten hyödynnä. Mutta no, kun paksummat oksat laittaa aijaa polttopuuksi, niin sitten pienempi oksajäte sitten, niin se on jo häviää jo helpommin sitten tuonne luontoon. Voit viedä tuonne, jos tässäkin tapauksessa oli metsäpihaa tuossa, niin ne häviää sitten sinne. Joo. Tällä isommalla sahalla tein tuon kaatohomman, eli tuohon on 572 husku ja siinä on 24 laippa. Ja sillä sahasin sitten tämän itse kaatotyön ja sitten nämä paksummat osat pätkin. Ja sitten kunhan päästää tuon oksan tekkoon ja sitten tuo kapenee tuo puuni tai ohenee, niin sitten vaihoin siihen sahaan, eli olin tuon 50-kuutioisen koneen sitten siihen näin. Mitä jäi nuo äskeiset tekemättä? Ne siitä
pois. Joo, sitten on näpsäkämpi. Ei kannata tuota isolla sahalla. Huomattavasti paljon helpompi pätkiä nuo oksat sitten. Ja niin kuin tuosta nyt näkee, että siinä on aivan hyvää poltettavaa puuta. Ne saa kyllä hyvin hyötykäyttöön sitten laitettu. Joo, me on tykännyt ihan sen takia, tässä ei oikeastaan mitään ihmeempää sen kummallisempaa tapahuttaa tai muuta vastaavaa tässä loppuvideossa, mutta halusin vielä nyt ottaa, kun sen on aina silloin tällöin kysytty tuota ohjeita tästä, miten kannattaa mikäkin tehdä. Ja itse asiassa asiakkaatkin vielä kyselee, niin otetaan tähän nyt vielä yksi tämmönen vaihti, että mitenkä se minä olen tykännyt tehdä tämän niin kuin koko puun polttopuiksi. Eli semmoinen ajatus itsellä on, että teen laijastaan sitä mukkaa, kun sahattavaa tulee. Ja joskus tuntuu, että ei vitsi, että mä haluaisin, että olisi mukavampi sahata tuo joku toinen juttu tuosta ensin. Mutta kun vaan malttaa tehdä sen sillä tavalla, että ottaa sitä mukkaa, kun se on helpoin ja nopein tehdä, niin kyllä se sitten yleensä palkitsee. Eli tässäkin niin ottaa aina sitä mukkaa, kun siinä on sitä pätkittävää, mikä helpottaa, saa itselle kulkupätkää sinne. Siinä näköjään on pikkasen löysällä tuo ketti, niin se on nyt menossa tiukkaukseen. Niin, eli ottaa justiinsa niin kuin tästäkin nyt oksaa eestä pois, eikä vielä pätki tuota paksumpaa osuutta pölökyyksi, vaan ottaa, kun se on vähän se ilmassa, niin nuo on niin kuin helpompi tehdä ne oksat. Ja sitten tietysti niitä muutamia aina jää sellaisia, mitä ei sitten pysty niin helposti tekemään. Mut sit kannattaa jo jättää vaikka se oksa sinne kiinni siihen, sahata tosta yksi klapimitta pois ja jättää se oksa kiinni tuohon pölökkyyn, niinku tuohon jo katkaistuun osaan. Ja sitten kun se on siinä kiinni, niin sit se on helppo nostaa sieltä. Niinku nyt tuosta näkyy, tuonne yhteen on jäänyt yksi oksa kiinni. Niin sitä ihan suotta käydä sieltä sahaamaan, kun se on iso todennäköisyys, kun se makkaa tuota maata vasten, että se ketju livahtaa sinne johonkin kivikkoon. Ja vaikka siinä nyt ei kiveäkään ole, että jos siinä on nyt hiekkaakin, niin kyllä se täydellä kaasulla, kun se laipa upottaa sinne multaan tai hiekkaan, niin se saattaa sitten mennä viilaushommiksi. Siellä olikin muuten Metsolan Joonilla tosi hyvä video, kannattaa katsoa tuosta viilauksesta, että siinä oli esitelty Jouni hienosti, että miten minkälaisia mokia voi siinä viilauksessa tehdä. Ja tunnistin myöskin, että olen joskus itsekin aikanaan syyllistynyt samanlaisiin mokiin, mutta sen kyllä sitten huomaa, että ai hitto, että tämä ei oikein niin kuin toimikaan. Ja no tuossa nyt näkyy se, että miten jätin tuohon yhden oksan tuonne alapuolelle ja sitten se on helppo koukulla sieltä nostaa essiin ja ottaa pois. Niin, tuosta viilauksesta vielä, että itse tykkään viilata sillä tavalla tuon kettingin, että se on aika ottava ketju. Eli sitä piikkiä itsessään viilataan sitten matalemmaksi. Ja vaikka on käytän sellaista tulukkia, millä käytännössä ei pystyisi niin helposti viilaamaan liikoo sitä piikkiä, niin kyllä se aina silloin tällöin siinä käy sillä tavalla, että siitä lähtee pikkasen liikaa ja sitten se tulee ottavaksi se ketju. Ja tietysti isot sahat, pikkusen kun keventää, niin kyllä se vetävällä ketjulla menee kivasti. Mutta sitten kun aletaan sahaamaan tuolla niin sanotusti työntävällä laitolla tai ketjulla, niin silloin se alkaa tulemaan se ongelma sieltä. Ja laitoinkin itse asiassa Jounille siihen kommenttia, että itse kun olisi hokannut, niin olisi ottanut siihen vielä yhden videopätkän kuvannut sillä kettingillä, mikä oli haukkaava, että mitenkä se pompottaa ja tökkii sitten, kun sillä sahaa sillä työntävällä laipalla. Ja siinä voi äkkiä käydä sitten niin kokeneelle kuin vähän kokemattomammallekin saha-ihmiselle, niin sitten sellainen vahinko, että jos vaikka kaataa sillä työntävällä laipalla, niin sepä saattaakin töksähtää sieltä. Etenkin silloin, kun just kaatosahausta tekee ja se saha on vaakatasossa,
ei ole niin pystyssä niin nytten, niin se ponnaakin sitten sivulle. Ja sitten jos siellä on jalaka vaikka polviasennossa tekee sitä kaatosahausta, niin se voi olla kohtalokas isku, kun se hyppää vaikka tuohon pohkeeseen, vaikka siellä nyt olisi sitten suojahousutkin jalassa. Mutta se voi olla katala juttu, jos sitä ei tiedosta sellaista iskua. Mutta se siitä viilaushommasta. Joo, näin se pikkuhiljaa etenee. Sitä mukaan, kun eteenpäin pääsee, niin sitten ottaa aina, että kun siihen saa semmoisen hyvän flown ja tatsin, niin se on aika nopea loppujen lopuksi kokonainen puukin polttopuuksi pistää. Siinä loppu pensa. Mä en muistanutkaan tätä. Tää on edellisestä kohteesta vielä sahattu, niin tuossa kiihkossa vaan otin vaihon sahaa, mutta en muistanut tankata, niin se ei piisannutkaan kokonaan tuo bensiini. Joo, siinä on nyt enää nuo loppusahaukset. Jäikö sinne vielä jotain oksia, mitä niin kuin tuokin näyttää aluksi, että eihän tuossa ole ihan pikkusia, mutta kylläpä se tuommoinen 4-5 senttinenkin oksa, niin se on ihan hyvä ja siisti polttopuu. Ja jääpi sitten sitä siivottavaa vähän. Noin. Sitten tuosta onkin jo sahattu muutama pölkky vielä nuo pahamman näköiset pois. Ja otetaan tuostakin vielä, siistitään tuo kanto vielä semmoiseksi, että se ei haittaa, jos se jääpi siihen vähän pitemmäksikin aikaa, niin onpa vähän siistimmän näköinen. Siihen on kivaa laittaa emänä sitten kukkavaasi vaikka, taikka syksyllä nytten lyht. On ollut niin mahdottoman pimmeitä iltoja jo. 4 aikaa kun tulee pimmeä, niin ei tää oikein laulta. Jepu jee, mutta tää alkaa hei olemaan tämä video taas hyvin pitkälti kohta taputeltu. Ja pistäkeehän kommenttia tulemaan. Minä olen enemmän kuin otettu siitä, kun työ jaksatte sinne niitä kommentteja laittaa. Et ennen kaikkea tietysti kanavatilaukseen, niin saadaan sitäkin lukua sitten kasvatettua. Päästään sinne 10 000 päin. Siitä vielä penkki kannetaan takaisin, niin ei jää sitten sekä emänen vaivoksi. Miten siellä kuuluu joku ihme ääni? Onko siellä taas jotain lentotoimintaa? Kuuluuko hei, sahamies, huhuu, kuuluuko sitä mitään lentoääniä? Siellähän nuo lentää, eikö ne huilaa ollenkaan? Hienosti näkyy valot. Pimeällä melkein.